mitä mä olen itse kohdannut, faktahan on kuitenkin se, että ainakin tällä hetkellä, jos Suomessa on 5,8 miljoonaa tai 5,6 miljoonaa ihmistä, suurinhan osa on kantasuomalaisia ainakin tällä hetkellä, niin silloinhan ihan normaali tilanne on mun mielestä se, että kantasuomalaiset syyllistyvät sitten hyviin tai huonoihin tekoihin, mutta jos puhutaan niihin huonoihin tekoihin, että on se sitten, että joutuu juoppoputkaan tai näpistää tai ajaa ylinopeutta tai kotikeikalla joku saa turpaansa tai jotain muuta, niin yleensä se on kantasuomalainen, koska heitä on enemmän. Sehän on normaali asia. Mutta mun mielestä on tosi surullista se tilanne, että otetaan esimerkki, että 10-vuotias poika näpistää Tokmanilta. Vartija ottaa 10-vuotiaan pojan, sanotaan, että hän on vaikka Syyriasta. Ottaa kiinni näpistyksestä ja puhutaan alle 15-vuotiaasta henkilöstä, soitetaan kotiin. Kotona kukaan ei osaa puhua suomen kieltä. Kotona ei pystytä hoitamaan asiaa. Miten sä pystyt hoitamaan asiaa, jos et sä ymmärrä, mistä asiasta on kyse? Hyvin yksinkertainen asia. Puhelu annetaan isovelille tai isosiskolle, joka on vaikka sanotaan nyt 17 tai 18. Voi olla täysikäinenkin. Puhussa ei ymmärretä tilannetta. No sit se puhuu ihan hyvää suomea ja tulee paikalle. Ja sitten mä pyydän myös, että totta kai vanhemmat tulee paikalle, koska vanhemmat vastaa siitä 10-vuotiaasta ihmisestä. Tilanne päättyy siihen, että asiaa ei pystytä hoitamaan, koska ensimmäinen sukupolvi, joka on tullut Suomeen, eli se isä ja äiti, niin heillä ei ole minkäännäköistä kielitaitoa, he ei ole missään tekemisissä suomalaisen yhteiskunnan kanssa, missään muussa tekemisissä kuin lastensa kautta. Miten he pystyvät hoitamaan tämän asian, jos he ei pysty keskustelemaan suomen kielellä? Ei mitenkään. Niin sitten meidän pitää aina soittaa sitten, että mitä tehdään. Otetaanko sosiaali paikalle, koska alle 15-vuotiaasta kyse. Kirjoitetaanko hänelle sakko ja mitä tehdään. Niin nyt sun kysymykseen vastaus, onko hankalia tilanteita ollut, niin on hyvin hankalia tilanteita ollut, koska mä en pysty sitä päätöstä tekemään, mitä tässä kuuluisi tehdä, niin sitten yleensä mennään, sitä voi kutsua millä nimellä tahansa, vähimmän haitan periaatteella. No pystyykö te hoitamaan sen jotenkin niin, että vaikka päästetään se poika kotiin ja että jos ne on saatu vaikka ne karkkipussit mutta ne pystyy myymään, niin eikö silloin ole vähän eri säännöt niillä ihmisillä, ketä ei pysty hoitamaan sitä asiaa suomen kielellä? Mun mielestä on. Aika pysäyttävä. Mä olen hyvinkin häkeltynyt siinä tilanteessa, että okei, jos se olisi ollut 10-vuotias suomalainen poika, ja näitäkin on ollut, tai tyttö, tai kuka tahansa, niin sinne tulee ne äiti ja isä, ja siinä tehdään niin kuin lastensuojeluilmoitus, siinä tehdään mihin tämä, onko ensimmäinen kerta, onko kolmas kerta, ja sitten jos se on niin kuin vaikka 15 kerta, sijoitetaanko tämä lapsi johonkin, että kun tämä on toistuvaa, mitä me nyt tehtiin? No, pystyykö sen hoitamaan vähimmän periaatteelle, että se oli varmaan ihan kunnossa se karkkipussi, niin mennään eteenpäin, koska ei pysty hoitamaan asiaa, koska ei ymmärretä, mistä on kyse. Niin mä edelleen olen sitä mieltä, että järjestelmässä on oikeasti aika iso vika, että jos se äiti ja isä, jotka on 50-70-vuotiaita, niin he eivät ole integroituneet tähän Suomen maahan millään tavalla. Ja kysymys kuuluu miksei, koska semmoista ei ole vaadittu heiltä. Seuraava sukupolvi, se 18-17-vuotias, osaa täydellistä suomen kieltä. Ja sitten mä kysyn aina, että nyt on vaikka tiistai kello 12, että eikö sun pitäisi olla koulussa? No ei tässä ollut mitään ihmeempää. Mä tulin nyt tänne hoitamaan tätä asiaa, koska mun äiti ja isä ei pysty. Niin sitten mä olen vaan, okei, selvä juttu. Niin saadaan edes jonkunnäköinen siis keskusteluyhteys. Mutta mun mielestä ollaan aika vaarallisella tiellä oltu jo kauan, että niinku, jos ajatellaan, että sitä asiaa ei pystytä hoitamaan, yksinkertaisesti ei pystytä hoitamaan,
Ja en missään nimessä halua sanoa, että joku tekee väärin, mutta näinkin on tapahtunut, että sitten välillä esimerkiksi sosiaalitoimi sanoo, näitä on niin paljon, että ei tarvitse. Oikeesti. Kyllä. Siis se peruste on, että näitä on niin paljon, että... Vähimmän haitan periaate, että ei se nyt niin iso juttu. Eli jos mä ymmärrän oikein, onko se siis sen takia, että ehkä aika monikin katsoo, että nämä kuormittaa järjestelmää nimenomaan kielitaidon puutteen vuoksi niin paljon, että säästetään kaikkien aikaa, rahaa, resursseja, hermoja. Juuri näin. Että päästään kotiin ja lomille ja muuta. Toi ei kuulosta hyvältä. Ei.